Tervepä terve, tässä Tontsi ja Sucker Punch 3. Pitkästä aikaa taas Call of Duty PO2 multiplayeria. Ensimmäistä kertaa multiplayeria. Joo. Ja uusilla kentillä. Joo. Sillä uudella Vengeance map pack, toi Rush. Aloitetaan. Ja nyt on 2 ja myöhemmin tulee Random Day. Niin, Random Day tulee myöhemmin seuraavassa osassa. Joo. Ja sit on minä Random Dayn kanssa pelataan. Ja sit Tanssi menee hetkeksi pois. Ja sit pelataan kaikki yhdessä. Okei, mä oon alhaalla näköjään. Joo. Mulla on tämmönen kypari. Oli. Odotas, vaihdetaan. En mä osaa! Odota, mä vaihan. Mä en osaa millään olla ylhäällä, niin vaihdetaanpas nää sitten. Ostin jutut. Joo. Okei. Paussille ja sillä ei vaihdeta. No niin, vaihdettiin kaikki. No niin, noin. Taas jatkuu. Joo, ja tää on Team Deathmatch. Team Deathmatch. Joo, vahingossa se tuli, mutta ei se haittaa. Ei se haittaa. Eri tiimi. Joo, eri tiimi vaan. Tää kenttä on Rush. Joo. Joku tulevaisuuden kenttä taas. Okei, mä oon alhaalla taas. Jostain syystä. Aika hyvä. No niin, vähän sori säätäminen, mutta nyt tää taas. Ei mitään katsojaa huittanut, ei mitään. Joo, okei. Jatkuu taas. Okei, puhutaan. Toivottavasti sitten ei haitannu. Koska meni vähän pieleen. Niin, no niin, nyt mun kyborgiase menee hyvin ja kaikki hyvin, okei. Mä en ole ikinä mennyt tätä kenttää, niin... Joo, mä en ole ikinä mennyt tätä. Elikkä mä haluan vähän tutustua tähän. Joo. Vau, mä en ole ikinä mennyt niin. En tiedä mitään. Tai ei saa haittaa mitään. Onko hienot aseet? Niinpä. Hienot aseet, kattokaa mun puukkoasen. Kyborgipuukko. Hajaa, nimo. Mä en pistänyt... Pattaa. Älä mietikö katsoa mun kuvaa. Katsot mun kuvaa. No vitsi. Katsot mun kuvaa. Mä tuun sun perään. Moki. Meniks sä? Joku on tuolla. Hahaha, mä saan sut kiinni. Oh yeah. Helveta. Helvet. Miksi tää kamera? Vitsi. Ärsyttää vähän se pikkasen sitten saakeli. Kyllähän. Mene vinuun. Tää on paintballi-paikka. Tässä pelataan paintballia. Mä en tähdännyt yhtään. Teabag. Oh jaa. Tässä mä oon pro. Oon. Ei oo, mä oon. Mä Mä en oo ikinä mennyt tätä edes. Ja mä oon tappanut sen jo 2 kertaa. niin tällä aseella. No, why? Why would you do that? Why would you... Miksi sä teit tollasta huonoa kriminaalia? Ne ei ois pitänyt keskittyä saakelin. Mä tiipäkin sun aina. Terve YouTubessa. Kuvaaks tää? Joo, kuva. Joo, kuva. Mitä sä sit luulit? Tää on speedballia. Huittavaa, et mä en tiennyt. Everybody dance now. Pa, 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 pa. Pa, da, da, da. Kiitti tiedosta, kun ammuit. No joo, ei se haittaa. Älä mietitkää. Miksi sulla on tommoista 2 asetta? What's with me? I hate you. I hate you. Where did you go? Where did you go? Meillä on vähän sepitoisia väliä. What the fuck? Toi niin. Mä nostan sitä. Tontsi, joo. Tontsi, eikö sä puhu yhtään? En mä tiedä, mitä mä puhun. Ihan... Mä en saanut sua. Holy shit.
Tuu tänne vaan. No? I'm waiting. Holy... Die! Joo, per. Why would you... Miten sä tiesit? Joo, yhtäkkiä tuo shock-karkea kaikkea eessä. Oli... Miten sä tiesit, että mä tuun? Sammuit mua. Niin. Mä en edes ampunut yhtään. Sammuit. Enää. Kato, dynamiittipommi. Meni. Pääse pois täällä. Hyvä. Onpas minä Etkö typerä. Sä oot typerä. Mikä tää on? 6-8. Ei, home. Homella on 6. Mikä tää on? Joku paintballi, speedballi-versio. Mennään paintballia. Oikeilla aseella. Mitä sä näit? Näin, kun täällä pää liikkuu kaikkialla. Olis tampunut. Mennään käsiasesotaan. Oho. Missä se mun... Ase käsi. Tossa. Mä tapan sut kerran. Kuvittele vitsi. Oh. Noniin. Tip-back. Mä oon niin pro tällä. Et oo. Mä oon proompi. Mä voitan sut. Sä et edes tiedä missä mä oon. What? How would you do that? Sulla on epäreilu käsiase. Ei ole. Onhan sulla kauhean rynkky vitsi. Niin, mut mulla ei oo muuta edes. Tai onko? Ota mä katon. Ei ole. Joo. Mitsi. What the? Kuka on pro? Kuka on pro? Mä. Jopa toi mun emblem sanoi, että mä oon pro. Niin sä ite teit sen. Joo. Mä en osaa tähdätä tällä. Oi. Tyhmä seinä. Ota, mä pistän tän. Noniin. Pitää käyttää vaan 8. puukkoa. Se oli vaan 8. Se oli 8, Toni. 7 on parempi. Joo, pitää käyttää vaan puukkoa, koska sun loppuu ammukset. Sulla on niin vähän ammuksia. Joo, mä käytän asetta, mä ammun sut. Mulla on suppressori vahingossa. Tuli. Oho! Asiaa. Terve. Mä saan sut. Ai. Okei. I was just kidding. Kohta pitää lopettaa. Pitääkö? Joo, aika loppuu. Oh my lord. Ei lopu. Mikä Joo, aika? aika. Mikä aika? No se, että voi kuvata. Raja. Video on liian pitkä. Onko sulla vieläkin se raja? Ei, vaan se Kotsuomi MFT. Ai niin joo. Niin, koko järki. Niin paha. Mä ammuin tälleen. Mä ammun sit tälleen. Ok vai? Ai, kuka täällä riehuu? Minä. Holy mother. Tuu tänne. Oh, what the? No niin, Ei vielä. tulee toinen osa sitten, kun... Joo, toinen osa. Sitten me mennään tätä kenttää myös vielä. Ihan vähän aikaa. Se jo. Joo, paljonko on mennyt tätä? Juu, 9 minaa. No joo. 15 minaa on limitti, niin joo. Miinasta. Miina oli ihan lähellä. Mä menin just oven eteen. Okei, spole. Mikä tää on? Kauppa. Mä haluan ostaa täältä jotain. Tää on joku paintball-kauppa. Joo, ja joku tuli. Joo, joku on tuolla. What the hell? Et se saa antanut mulle valmiiksi ampua. Tani, sun pitää nyt... Niin, mitä?
Tontsi. Niin. Niin. Mitä mennessä? Kohta. Kohta saat. Randomi Tei tuli mukaan ja... No? No tää loppuu tähän, tästä tulee sitten Joo. semmonen parempi jakso. Se oli vähän tämmönen harjoittelu tuolle sökkerille. Kiitos kun katsoit. Moikka!